No niin, Jumalan rauhaa minunkin ja Arjan puolesta. Rauhaa. Me olemme todella kiitollisia, että saamme olla täällä teidän kanssanne ja viettää tällä tavalla hetkiä Herran edessä. Jumalan sanan, voimallisen sanan yhteydessä ja Jumalan hengen läsnäolossa. Mitä sen parempaa? Seppo on aina sanonut mulle, että lauletaan yhdessä. Mä ajattelin, että otetaan semmoinen laulu, että Seppo saa laulaa. Ja se yritti jo jatkoa, että lauletaan vaan kaksi, koska ei kun kaikki sen. Joo, Seppo on semmoinen innokas pastori palvelemaan kaikissa elämän muodoissa, missä vain on Jumalan kirkastamisesta kysymys. Tuolla meillä päin siellä, missä mä asun Fleenissä, niin siellä on semmoinen paikka kuin Anskarsgården. Ja siellä oli nyt näillä arabeilla konferenssi, kristitty konferenssi. Ja siellä oli pelastuneita arabeja, ketkä olivat eri taustoilla, ketkä muslimitaustat. Ja sitten kun mä siellä olin mukana, mä en paljon ymmärtänyt siitä, mitä ne saarastaa, mitä ne laulukaa. Ja rytmit oli semmoisia arabirytmit ja tosi hienoa. Ja sitten siellä oli tietenkin tulkkia, mutta ei ne kaikkia lauluja. Mutta sen pani merkille, että valtava Jumalan hengen läsnäolo oli siinä ylistyksessä ja palvonnassa. Ja kun sanotaan, menkää kaikkeen maailmaan saarnatka evankeliumia kaikille luoduille. Kun mä kattelin niiden lauluja ja ylistystä siellä, niin se on vähän toisenlaista kuin me suomalaiset. Me jollakin on niin tottuneet siihen yhteisylistykseen ja kiitokseen. Siinä oli sellainen elämä ja riemu ja he korottivat Jeesusta. Ja he sanovat muun muassa näin siinä lauluissakin, että Herra, me olemme vain savu sinun edessäsi. Me emme ole yhtään mitään. Me olemme täysin siis kelvottomia olemaan sinun edessäsi. Mutta Herra, ota meidän ylistyksemme vastaan ja kiitoksemme vastaan. He nöyrtyivät todellakin Jumalan edessä ja siinä laski Jumalan henki voimakkaasti. Että kaikille kansoille ja heimille on vietävä tätä evankeliumia, joka on sitten valtava voittama. Että mitä varten? Siellä oli sitten semmoisia tämmöisiä kuvia ja niissä kuvissa tuli aina erilaisia muotoja Jeesuksessa, kun oli ristillä, kun siunasi ihmisiä, paransi ihmisiä. Ja mä kattelin sitä, mitä kuvia siinä sitä kansalla, että oishan se valtava rikos, jos ei tätä työtä, mitä Jeesus on tehnyt, vietäisi kaikkialle ja jokaiselle ihmiselle, jokaisessa paikassa. Se on kuullut jokaisen edessä, ei vaan meille. Minäkin olen niin kriittinen monta kertaa arabeille, koska mä ajattelin, kun ne vaino on niin Israelia ja sillä tavalla, mutta heillekin kuuluu pelastus. Ensin juutalaisille. Sitten meille muille. Näin on kirjoitettu. Joo, että pientä vaan tuosta sellaista, niin kuin kertoo siitä, mitä meidän ympäristössä tapahtuu. Sitten Sepon kanssa me oltiin kanssa tuolla torilla. Ja siellä saatiin, mitä se oli, 10:00 ei päivällä vaan yöllä. Kun kapakat pantiin kiinni. No, sieltä tuli porukkaa kapakoista. Tulivat sinne asuntovaunun ääreen. Meillä oli heille lämmintä kahvia ja pullaa. He tulivat sinne pullanhajun perusteella, kahvinhajun perusteella. Istuivat siihen meidän kanssa sinne pöytään ja alkoivat kertomaan elämänsä olosuhteita. Siellä saatiin kuulla monenlaista. Mutta sen näki, että Ruotsi on pakanamaa 100-prosenttisesti. Nämä nuoret ja nämä ihmiset, ne ei tiennyt Jumalasta paljon yhtään mitään. Jopa tällainen sanoi yksi mies minulle, kun hän siinä kuunteli, minä sanoin, että mä kunnioitan sinua, se sanoi, että onhan minkä takia sä kunnioitat. Sen takia, kun sä sanot totuuden, että helvetti on olemassa ja että ihmiset on matkalla helvettiin. Sä puhut totuuden, että Jeesus on pelastus, sä oot niin kuin totuuden mukainen. Mutta sanoin, että tiedä yksi asia, että minä en kumarra Jumalan edessä ennen kuin Jumala kumartaa minun edessä. Tällainen mielipide ihmisillä on, ymmärtäkää. Tässä pimeydessä, missä he ovat. Mä sanoin, että voiko kumartaa syvemmän, niin kuin mitä Jeesus on kumartanut, kun hän meni maan syvimpiin paikkoihin ja ripustettiin ristille. Että kyllä sinulla on todella syytä kumartaa häntä, hän on todella jo kulkenut. Mutta tämmöinen mieli, minä olen itse Jumala. Evankeliumia tarvitaan tänä päivänä tässä maassa, kaikkialla ihmisten joukko, että he saavat kuulla Jeesuksesta, kuka hän on ja mitä hän on tehnyt Golgatalla. No niin, ja tämä laulu pikkusen korottaa sitä asiaa, mitä tässä puhuin tuosta, Jeesuksen korottamisesta.
Niin kuin säte auringon loistaa koittohon, poistaa varjot sekä öiset usvat maan. Alas pellon muutahan saa.